Silloin kun syödään, niin syödään sitten kunnolla. Kalorit kohille vai mitä? Hä? Yeah boy! Joo. Ajattelin pitkästä aikaa, mulla vähän lorahti tuossa suolaa liikaa tuonne puurojoukkoon, ja sitten mä ajattelin, niin mikä ettei. Vedetään sitä vähän sitä puuroa vähän enemmän, niin se suolamaku peittyy sinne, saatana. Joo. Mulla on tuossa tosissaan se 300 grammaa kaurahiutaleita, pariskuuppia heraa ja 500 grammaa ekstraan omenasosetta ja sitten siinä on 5 eguu, pari mandariinia satsumaa siltä väliltä ja kahvia kauramaidolla. Kalorit yhteensä tässä koko paketissa, jos se teitä nyt jollakin määrin kiinnostaa, niin 2376 kaloria. Rasvaa 66,44 grammaa, hiilareita 307,02 grammaa ja proteiinia 116,92 grammaa. Ravintokuitua 38,8 grammaa ja niin edelleen. Joo, mutta. Mulla on teille tossa noin reenin materiaalia, niin laitetaan reenit pyörimään. Oikein nautinnollisia hetkiä tarjoaa alakartta ja möykky. Mutta joo, ei mulla muuta. Meikäläinen töllöttää tässä odotan, että koska pääsen katsomaan ruokaohjelmaani Netflixiä. Sen jälkeen menen maalaamaan pinnasänkyä loppuun. Ellei Mia on jo kerennyt jo siellä maalailla sitä aika paljon. Me ollaan jo vedetty useampi kerros tuossa pari päivää sitten. Ja nyt niin kuin vielä vedetään sellainen kunnon peittokerros niihin, että maalataan loppuun vielä kunnolla. Pensselityönä. Kyllä. Ei ihan spray-homma onnistunut. Ja nyt kun jotkut kyseli sitä, että aikaisemmin, että onko maali, että maali pitäisi olla myrkytöntä ja semmoista niinku hajusteetonta, niin nyt on. Nyt on sellaista maalia. Ihan semmoista huonekalumaalia, mikä on niinku, mitä voi lapsikin ensin maalia syödä, mutta siis niinku, jos lapsilla on tyylinä aina se, että kun ne roikkuu pinnasängyssä, niin sitten ne vähän kuolaa siihen pinnasängyn laitaan, niin ei ole mitään haittaa nyt, että maali ei ole sellaista, että se olisi jotenkin myrkyllistä. Mut joo, eipä mulla muuta tän enempää. Olikin jotain turista teille. Tsekatkaa videot ja laittakaa komppia. Thank you. Veri Matti. Siellä ei ole kerran peace, yeah, boy, cheese and poof.